Kaara päätti lähteä pidemmälle kuin pippuri kasvaa ja päädyimme tänne Iisalmeen ja nyt tutustumme Normet Oyn toimintaan. Mian tutustuessa Normetin tehtaaseen Iisalmessa kävimme Helsingin kaivopuistossa jututtamassa Normetin omistajaa vuoden liikemieheksi vuonna 2014 valittua Aaro Kantelia. Mikä on Normet ja mitä se tekee? No me ollaan lähdetty kehittymään tämmöisestä konepajasta, joka rakentaa järeitä työkoneita maanalaiseen rakentamiseen, maanalaisiin tunneleihin, joko maatietunneliin tai sitten maanalaisiin kaivoksiin. Ja me on siitä kehitytty sitten, ensin otettu haltuun maailmalla näiden jälleenmyyminen ja sen jälkeen laitteiden huolto ja sitten sen jälkeen lähdetty oikeastaan niihin prosesseihin, joissa meidän laitteet toimii, muun muassa rakennuskemian tuotteita myymään ja kehittämään. Ja nyt meidän tämän hetken ajatus ja liikeidea on pyrkiä auttaa asiakkaita niiden prosesseista, olisi sitten kyse koneista tai kemiasta tai huollosta tai koulutuksesta. Mitä tahansa, kaikki mikä liittyy näihin prosesseihin on meille ydintä. Onnittelut vielä vuoden liikemiehen tittelistä. Mitä neuvoja antaisit tänä päivänä nuorille yrittäjille? Kiitos. Mä luulen, että mun ohjeet on iästä riippumatta varmaan aika samanlaiset. Et mä oon, aina jos tätä on kysytty ja vaikka kysyttykään, niin sanonut sitä, että rohkea eteenpäin meneminen ja uusien asioiden kokeileminen on ydin menestykseen. Et me on huomattu Normetissa, kun me on näin tehty, niin ihmiset on innostunut siitä. Välillä on epäonnistuttu, välillä on onnistuttu, mutta me on valtavasti pystytty muuttumaan ja kehittymään. Ja se on oikeastaan tämän maailman ydin, että pitää nopeammin pystyä kehittymään ja uusiutumaan. Ja se ironia on siinä, että itse asiassa on myös pieni riski, että ne mun mielestä vanhalla tavalla toimivat yritykset, jotka pitäytyy vanhassa fokusoituneessa, toistaa vanhaa asiaa ja pyrkii niin kuin trimmaamaan, oikeastaan ei kehity ja uusiudu ja oikeastaan ottaa suurimman riskin. Palataan takaisin Iisalmeen, missä riskiä pelkäämätön Mia valmistautuu nykyaikaisiin kaivosmiehen töihin. Miten turvallista kaivostyö on nykyään? Kaivostyö nykyään varsinkin länsimaisissa kaivoksissa on yllättävänkin turvallista, kun asiat tehdään oikein. Henkilöstö koulutetaan käyttämään välineitä oikein ja varmistamaan niin sanotusti työn aikaisen turvallisuutensa. Yksi osoitus siitä on rusnauskoneet, joilla tiputetaan niin sanotusti ampumisen jälkeisiä irtokiviä, jotka sitten pystytään lujittamaan betoniruiskutuksella esimerkiksi. Ennen kuin sementti oikeasti sinkoutuu kaivoksessa, treenataan tietenkin Mevean simulaattorilla. No niin, taas ollaan ryhtymässä hommiin ja tällä kertaa kaivostöihin. Ja jälleen kerran Mevea vastaa simulaattoreista. Miten Mevean ammattitaito riittää näin laaja-alaisesti, kun ensin harjoiteltiin metsäkoneella, sitten konttilukilla ja nyt ollaan sitten kaivoskoneiden parissa? Mevean näkökulmasta kaikkia liikkuvia työkoneita lähdetään mallintamaan samalla lähestymistavalla. Ei ole oikeastaan väliä, työskenteleekö kone juuri satamassa, metsässä, kaivoksessa tai jossakin muussa ympäristössä. Se erottava tekijä näiden toimialojen välillä on, kuinka tämä kone on vaikutuksessa omaan toimintaympäristöönsä. Eli tässä tapauksessa on betonin ruiskutus, ja kun tämä saadaan mallinnettua mahdollisimman realistisesti, on myös harjoittelu onnistunutta. Verrattuna noihin kahteen aikaisempaan simulaattoriin, eli metsäkoneeseen ja konttilukkiin, niin mitäs sanot, onko tämä yhtä helppoa kuin nämä aikaisemmat? Uskoisin, että tämä on varmaan jonkin verran haastavampi, ja nyt kun tämä koulutus aloitetaan tuossa simulaattorissa, niin suosittelen, että kuuntele kouluttajaa. Mutta uskot kuitenkin, että mä selviän tästä? Ihan varmasti. Tiukan treenin jälkeen oli tosi kyseessä Euroopan syvimmässä kaivoksessa Pyhäsalmella. Vielä ollaan tällä korkeudella, että aurinko paistaa, mutta kohta mennään sitten niin syvälle, että ei varmasti enää paista. Nimittäin tämä hissi vie melkein 1,5 kilometrin syvyyteen ja ei taas oikein tiedä, että mihin sitä on mennyt lupautumaan. Sitten mennään. Ottaa aika paljon korvia. Ehkä jopa enemmän kuin lentokone. Tämä menee aika haipakkaa menee itse asiassa alaspäin. Täällä on aika tiivis tunnelma. Meitä on varmaan oikein 10 ukkoa ja minä. Samassa hississä. Ja ruuat. Perillä. Armon, että saadaan työmaalla 70. Ehkä. Nyt jo. Tämä meni aika nopeasti. Kuitenkin. Hetken aikaa heijaa, mutta joutuu. Just.
täällä on tämmönen maanalainen ihan oma maailmansa. Pimeetä ja niinku, se on ihmeellistä, että niinku kaikkea löytyy. On ravintolat ja jengiä vaikka kuinka paljon, on tiet, autot, systeemit, toimintaa. Mistä ei niinku tuolla maan päällä tiedetä yhtään mitään. Eli ensin laitetaan tästä päälle. Kaivos jätti lähtemättömän muiston suuresta ja tuntemattomasta maailmasta, missä toimitaan haastavissa oloissa kunnioittavan tarkasti ja määrätietoisesti. Tähänastisista monsterikokemuksista tämä betonikoneen käyttö oli ehdottomasti vaativin sen monitahoisen suunnanhallinnan vuoksi. Onneksi simulaattoriharjoittelu teki tästäkin haasteesta niin paljon helpompaa. Lopuksi hatunnosto Suomen kaivosmiehille, joiden osaavissa käsissä nämä järeät koneet ja toiminta pelaa.